Sydvesti-ryhmällä on aiheena taidon oppimisen vaiheet, 3 askeleen menetelmä. Eli Johannalla, Kirsillä, Pirjolla, Jaanalla ja Matilla. Taitojen oppiminen on semmoinen teoreettinen viitekehys, että sen perusti Fitz. Hän on psykologi, joka on tätä tutkinut taitojen oppimista ja hän on haastatellut urheiluvalmentajia ja lentäjiä ja tehnyt kokeellista tutkimusta. Ja tästä esimerkkinä taitojen oppimisesta on esimerkiksi just toi autolla ajaminen. Ja tätä taitoa ensin harjoitellaan tiedollisella tasolla, sitten siirrytään käytäntöön ja ollaan ohjattuna harjoittelussa ja myöhemmin taito hallitaan sillä tavalla, että se autolla ajamisen taito on automatisoitunut. Ja muita esimerkkejä voisi olla vaikkapa golfin pelaaminen tai jalkiksen pelaaminen. Taitojen opetuksen 3 askeleen menetelmä on yleismenetelmä ja se perustuu taitojen oppimiseen sillä lailla, että oppija ottaa ensin selvää tehtävän perusteista, sitten opettaja tai kouluttaja näyttää suorituksen, jota sitten oppija jäljittelee ja myöhemmin sitten oppija jatkaa sitä harjoittelua itsenäisesti. Ja tämä perustuu motoristen taitojen oppimisen perusteisiin ja se on yleisluontoinen ja sillä on paljon yhteneväisyyksiä siihen kognitiiviseen oppipoikamalliin, jossa myös on sama systeemi, että oppija jäljittelee mallisuoritusta ja saa vähitellen vastuuta ja suorittaa tehtäviä itsenäisesti. Tässä meidän esityksessä on yhdistetty 2 mallia, Salakarin mallia ja sitten tämän Fitzin vanhempaa sovellusta. Ja ensimmäinen askel on tietosisällön jakaminen ja kognitiivinen eli tiedollinen vaihe. Ja tässä vaiheessa opitaan taidon periaatteet. Oppija ja opettaja miettii tätä aihetta sanallisesti ja kuvailee, miettii niitä menettelytapoja, joita siinä vaiheessa on odotettavissa ja mitä pitää muistaa. Ja tässä myös mainitaan niistä virhejutuista ja riskitilanteista. Ja tämä vaihe voi kestää tunnista muutamaan päivään. Tiedollisessa vaiheessa opiskelijan tulee luoda kokonaiskäsitys tehtävästä tai taidon alueesta. Ja hänen täytyy hankkia tarvittavat pohjatiedot, että hän voi oppia sen taidon. Hyvin tärkeää on hahmottaa se opittavan taidon tiedollinen rakenne ja tausta ja luoda opittavasta taidosta alustava sisäinen malli. Opettaja pystyy oppimista tukemaan teorian ymmärtämisen ohjaamisella ja sitten, että pystyisi näyttämään suorituksen esimerkiksi videolta, jotta opiskelija saa mahdollisimman hyvän käsityksen opeteltavasta asiasta. Ja toinen askel on sitten assosiatiivinen eli harjoitusvaihe. Ja Salakarin nimityksessä olisi psykomotoristen perustaitojen oppiminen. Ja siinä se on harjoitteluvaihe, joka on ohjattua. Ja se on tämmöistä kiinnittämisvaihetta, jonka aikana sitten harjoitellaan opittujen taitojen periaatteita. Ja oikeat käyttäytymismallit laitetaan sinne muistiin jatkuvalla harjoittelulla. Ja ne, jotka ei taas toimi ne tavat, niin niitäkin virhesuorituksia tulee, mutta niidenkin suoritusten määrä pikkuhiljaa putoaa. Jos tehtävä on monimutkainen, niin tämä vaihe voi kestää viikkoja tai kuukausia. Ja harjoitusvaiheessa opiskelijan tulee harjoitella runsaasti osataitoja, yhdistellä näitä osataitoja ja niveltää niitä toisiinsa. Opiskelijan on oltava valmis ottamaan vastaan uutta informaatiota palautteesta ja oppimaan kokemuksen avulla. Ja tässä vaiheessa opiskelija muodostaa osatoiminnoista kokonaisuuksia. Opettajan tehtävänä on antaa informatiivista palautetta opiskelijalle ja ohjata ja rohkaista opiskelijat kokeilemaan ja yhdistämään näitä osataitoja. Opettajan tulee tavoitella opiskelijaa, jotka opiskelija kykenee itse analysoimaan omaa oppimistaan. Sitten oli 3. askel. Ja silloin ollaankin jo autonomisen eli opitun taidon vaiheessa ja ollaan jo kehitytty taitavaksi ja pystytään jo soveltamaan taitoa muihinkin tilanteisiin.
Ja tässä vaiheessa oppia lisää niitä virheettömiä suorituksia ja suoritusnopeutta ja samalla sitä stressinsietokykyä ja vähentää muista tekijöistä johtuvaa häiriöalttiutta. Ja tässä on aikaisemmin jo kerrottu, että auton ohjaaminen on semmoinen hyvä konkreettinen esimerkki tästä taidon oppimisesta, että se on motorinen taito, jossa on semmoisia tiedostettuja ja osittain tiedostamattomia tasoja. Ja aluksi tietysti kun ihminen opettelee auton ajamista, niin se kytkimen käyttökin on semmoinen, mikä vaatii valtavasti tietoisuutta. Ja se auto-ohjaukseen tarvii valtavasti keskittymistä ja työmuisti on ihan täydessä kapasiteetissa. Ja auton ajaminen vie sen henkilön kaiken huomiokyvyn. Eli just se vaihteen vaihtaminen ja kytkimen käyttö saattaa viedä huomioon ja sitten voi käydä niin, että auto voi vaikka heilahtaa ajosuunnassa. Ja sitten kun ne taidot siitä automatisoituu, niin voi ajaja tehdä jo jotain muuta samaan aikaan. Esimerkiksi kuunnella radioa tai puhua kaiuttimella kännykässä. Ja näiden monimutkaisten motoristen taitojen oppiminen vaatii paljon harjoittelua. Toisaalta niillä on myös tyypillistä, että ne myös unohdetaan hitaasti. Että voidaan pitkänkin tauon jälkeen myös palauttaa autolla ajaminen mieleen. Ja sitten on vielä tämä, että sitten kun liukkaalla tiellä ajaa, niin se tuo uuden elementin siihen ajamiseen. Opitun taidon vaiheessa opiskelijan tulee harjoitella, jotta hän saa suorituksen muuttumaan helpommaksi ja laadukkaammaksi. Harjoittelun kautta toimintatavat säännönmukaistuvat ja toiminta tulee entistä rationaalisemmaksi. On hyvin tärkeää, että korkean taitotason pyrittäessä toimintatavat tulevat myös persoonallisiksi. Tässä vaiheessa tosiaan kontrollin ja tietoisen ohjauksen tarve vähenee. Opettajan on hyvä muistaa, että taidon oppimiseen vaikuttaa opiskelijan oppimismotivaatio, aikaisemmat tiedot ja palaute. Palautteestahan on omat teokset olemassansa, millä tavalla palautetta kannattaa antaa. Opettajan tulee myös muistaa, että taidon harjoittelua ja aikaa tarvitaan taitavaksi tulemiselle. Ihan yleisiä oppimisen edellytyksiä ovat tiedostaa, että oppiminen on aktiivinen prosessi, jossa vastuun kantaa oppija itse. Oppiminen on seurausta harjoittelusta ja oppiminen vaatii harjoittelua. Oppimisen perustana olevat muutokset aivoissa ottavat aikaa. Esimerkiksi uusi aivosolu kypsyy noin 1 kuukauden aikana. Opettajalta vaaditaan kärsivällisyyttä ja tiedetään, että hauskuus ja viihtyvyys edistävät oppimista. Stressi on haitallista oppimiselle. Samoin jos häpeän tunne ja nolatuksi tulemisen pelko, niin ne on oppimisen vihollisia. Jokainen tekee oman oppimisensa itse ja oppiminen on jokaisella yksilöllinen prosessi. Näistä lähteistä me tehtiin tämä työ. Seuraavaksi yksi esimerkki taitojen oppimisen vaiheista. Tämmöisen japanilaiset rasiat työpajan kautta. Työpajan alussa opettaja kertoo paperipajastaan, työstään käsityöläisenä, omasta taustastaan, oppimiskokemuksistaan Japanista, kurssisisällöstä ja pajan tuotteista. Näin hän motivoi oppilaat, virittää oppilaat oppimaan ja luo myönteinen tunnelma. Ja hän saa myös muistot ja tunteet mukaan ja eri aistit käyttöön. Seuraavaksi hän kertoo kaikista työvälineistä, mitä tarvitaan, ja kaikista materiaaleista, ja oppilaat saa valita itselleen sopivat materiaalit. Hän esittelee kaikki työvaiheet yksi kerrallaan, ja oppilaat seuraavat tarkkana ja oppivat havainnoimalla. Kun hän on esitellyt kaikki työvaiheet, oppilaat saavat itse harjoitella ja seuraavat esimerkkiä. Kaikki vaiheet harjoitellaan erikseen.
Kun kaikki eri työvaiheet on harjoiteltu, tehtävä toistetaan kokonaisuudessaan ja nyt he pystyvät jo tekemään varmemmalla otteella ja nopeammin. Lopuksi opettaja kertoo, mitä muuta voi valmistaa opituilla tekniikoilla.